Portetta. Davdaba pääsee väliin, mutta pelin painopiste pysyy kuopiolaisten kenttäpuoliskolla. Siinä tulee ottelun ensimmäinen maalintekopaikka. Sen KuPS vielä pystyy selittämään. Pallo uudestaan boksiin. Nyt on Poutiaisella tilanne, mutta Etsu Taabe pääsee väliin. Ensimmäinen kulmapotku on kuitenkin tosiasia. JJK tässä aktiivisemmin on lähtenyt ensimmäisen parin minuutin aikana liikkeelle ja Mikko Manninen ensimmäistä kertaa kulmalipulle. Tässä Eero Markkasen paikka uudestaan ja äärimmäisen lähellä. Tuolla meni reisi, sen jälkeen pitkä toipumisaika siitä ja paluuottelussa pari häkkiä ja nilkka rikki ja uutta lepoa. Siitä huolimatta 2 osumaa. Markkanen on tämän kauden liigassa tehnyt ja nyt olisi kapissa paikka avata maalitili, mutta märkä kenttä taitaa aiheuttaa pienen liukastumisen, kun siinä Etsu Taabe vielä pääsee jonkin verran. Jani Virtanen, joka tosin on avauksessa ollut vasta viime kierroksilla, ei maalia. Aiemmilla kausillahan JK kaksikoista, eli keskikentän pohjan kaksikko Jussi Kujala ja Chris James, jossa pelaat ovat kauden aikana löytäneet roolinsa erittäin hyvin. Kujala enemmän rakentavana ja James sitten pihkatappimaisena pelaajana. JK tulee jälleen ja kaukolauksella kokeillaan ja niitäkin voi kokeilla tänään. Sillä pallo on liukas ja Hilander. KuPS riistää pallon Jukka-Pekka Tuomaselta. Eipä saa kuitenkaan KuPSkaan suurempia aikaiseksi. Nyt loistava pudotus Manniselta ja nyt on tilaa. Poutiainen on myös kaukolauksessa uhka, mutta ei lähde nyt kokeilemaan. Pudotus alaspäin ja Markkanen vasurilla haltuun ja laukaus aika ilkeän näköisesti päin Etsu Taabe, joka jää kentän pintaan. Hyökkäys jatkuu. Markkanen pelaa keskustaan ja nyt pääsee Jussi Kujala Nämä ovat kuitenkin kovin vaikeita palloja ottaa alas. Nyt menevät Korte ja Innanen samaan palloon, mutta pystyvät selvittämään tilanteen. Innanen takaisin Korteelle. Innanen pelaa ja nyt on Markkasella paikka, mutta paitsi on tämäkin. Eikä sen niin väliä. Filanderin avaus, sen venäläinen yrittää jatkaa Dudulle. Venäläinen on nyt Hakanpään jouduttua vaihtoon pelannut hieman Dudun alapuolella. En nyt välttämättä 10-paikan rooliksi lähtisi kutsumaan, koska palloa venäläinen ei ole paljon nähnyt. Mutta sanotaanko vedettynä hyökkääjänä puolustusvastu. Vettä tulee myös Rovaniemellä, siellä toinen puoliaika on lähtenyt käyntiin. Lukemat Ropsin ja IFK Maariahamnin välisessä toisessa. Kapinen välieräottelussa siis käytti jo yhden vaihdon, ei välttämättä hirveästi vaikuta, mutta jos tilanne on se, että tässä joudutaan tahkoamaan 120 minuuttia, niin siinä kohtaa JK saanee jonkinlaista etua siitä, että sillä on vielä kaikki vaihdot käyttämättä ja KuPS joutuu sen jatkotilanteesta. Alexander Kokko sitten leiskauttanut pallon maariahamilaisten verkkoon. Joten tilanne siellä 1-0 ja Rops kiinni Suomen Cupin finaalipaikassa. Ja tästäkin seurauksena vain JJK:n rajaheitto. Taabe pelaa nyt huolimattomasti. Nämä pallot pitää voittaa, jos topparipaikalta niihin lähtee. Poutiainen. Markkanen on laidalla, Manninen menee keskelle. Ja nyt Taabe rikkooko alueen sisä vai ulkopuolella kortin siitä. Jenkkitoppari joka tapauksessa ottaa vapari. Se oli kyllä se piipahtunut Rami Hakanpääkin viimeisenä tekonaan tänään ottaa keltaisen kortin. Nyt tulee Markkaselta pallon linjan taakse ja Poutiainen on ilmeisesti paitsiossa. Ei ole paljon, mutta on kuitenkin riittävästi. JK viimeisestä hyökkäyksestä on kyllä, tai kunnon hyökkäyksestä on jo minuuttikaupalla aikaa, mutta mitä tulee tästä, Tuomanen tavoittelee Poutiaista. Ja pallo Markkaselle, Markkanen KuPS-pelaajakin taitaa koskea välissä, mutta Markkanen pääsee pallon uudestaan kiinni keskipallossa, mutta Reintam on kyllä hallinnut tämän kaksikon välillä ilmatilaa melko suvereenisti tänään. Niin paljon kuin virolaistoppari saakin arvostelua usein osakseen, niin tänään kyllä hyvä peli häneltä. Poutiainen paitsiotakin haistelee jo KuPS-puolustus, mutta sitä ei vielä. Nyt on Markkasella paikka! Markkanen, mutta ohi menee!